Teemun kanssa menossa ostaa vähän limpparia kaupasta. Katsottiin tuossa yksi setämiesten jakso, kun se joi 15 tölkkiä 5 litraa Coca-Colaa, niin Teemu uhos, että hän pystyy juomaan vaikka kuinka paljon. Nyt mennään kokeilemaan. Käydään tuosta Lidlistä hakemassa muutama pullo. Teemu on ihan innoissaan. Siinä on Teemulle muutama litra haasteeksi juotavaa. Älä tiputa niitä. Setämiehet toi joi tossa. Mitäs siinä oli? 5 litraa. No niin, morjesta kaikille. Mulla on tässä varattuna hetkinen 15 tölkkiä Coca-Cola Zeroa. Ja sitten tuolla on puoltesiä vielä samaa ainetta, että saadaan 5 litraa täyteen. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Liian hapokasta. Kiitos kaikille katsojille. Noin. Siinä oli Siinä oli. Sano sä. Siinä oli 5 litraa Zeropovista. Joo, setämiehet joi 5 litraa juomaa tosta noin. Tsehokokista tölkkeinä. Katsotaan sitten, että toi, kun juodaan toi on nyt melkein sama. Onko tossa vähän enemmän sit sokeria? Vähän enemmän. Lidlin mukaan testivoittaja. Tehdään pitkästä aikaa tommonen syvänkohtausannos. Tossa on kilo ranskalaisia ja tässä on vähän noita nakkeja ja Popsin HK-nakkeja, Felixin ketsuppia, kanapyöhenköitä ja cheddaria ja Tex-Mex juustokastike cheddaria ja pirkka aioli. Valkosipuli. Vie sit vähän grillimaisterin koleslaaf jalopeno. Sitten vähän pirkan makea chilikastike. On muuten ihan ok, et aika hyvä. Tätä kans vähän. No niin, sit pistetään ensimmäiset näitä ranuja. Vähän öljyä suihkutetaan tuohon. Sitten pistetään suola. Sinne meni sipalit ja nakit. Nakit paistetaan pannulla tuossa pienessä öljyssä. Sitten, koska niissä ei tule hyviä uunissa, ne menee ihan semmoiseksi vanhan mummu rypyiksi. Jauhonakkeja.
heitetään tuosta vähän pullia joukkoon, niin se kasvattaa. Joo. Noin. Ihan vähän öljyvää tuohon pintaan. Ruiskitaan taas tällä meidän öljytumukkimella. Että tulee hyvä tuoksu. Ja vähän tota, totta kai suolaa näihinkin. Noin. Sitten meillä on hiukan tota, tuosta tota, salaatin puoltakin, ettei ihan jäädä vaan lihasyöty. Siellä vähän teepuotuutta. Alkaa olla aika rateen tuntuisia tälleen kauhalle. No vähän samantyylisiä kuin nää mummon ranut. Sitten takaisin puun luukku auki. Siellä meidän pikkuhiljaa tulee nää nakit ja noin. Tätä Teemu sekoitusta vaan. Siinä lisättiin jo vähän tota koleslaavia tonne meidän salaattiin ja kohta lisätään noin meidän kananmunat tuohon pannulle. Ai, tää alkaa ole vesikielellä. Ai mitä Teemu? Yes. Siinä on meillä munat. Sitten vaan odotellaan. Oikeastaan voitaisiin sotkea ne näiden kanssa tähän näin. Se sekoittuu ne tuolla mahassa. Noin, se lihapullat ja nakit ja kananmunat on valmiit, niin aletaan pistää lautaselle. No niin, siinä on annokset. Lupaispäin vähän. Pistetään vähän ketsuppia. Noin. Ei tarvi olla paljon. Sitten pistetään vähän tota makeita chilikastiketta. Vähän tohon noin. Ai oli valkosipulin majoneesi. Noin. Ei tarvi sitäkään olla paljon. No niin, ja sitten pistetään tätä meidän cheddaria. Cheddaria vähän. Tässä meillä on hyvä tanno. Näytäisi vähän maistelee. Joo, on aika hyvä toi cheddar. Kyllä.
Mitä jos Teemu sanoo? Joo, hyvä. Ranskalaisistakin tuli tarpeeksi makeita. Eikö makeita? Ranskalaisistakin tuli tarpeeksi rapeita ja... Oi oi. Meillä on Teemu Androssa. Nam. Nam. Joo. On kyllä maukasta. Ja lupaan, että nälkä lähtee. On kyllä hyvä. Tää ei mitään hei. Pitkästä aikaa ruokavideoja. Me jatketaan Teemun kanssa syömistä ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.